Lähtö on hyväksytty ja yksi Pintarossa lähtee, kun se kuuluisa talonmies jäi sen pelin katolla ja sisäisen ikkymempiä kaulaan varo kolmen portaali. Samassa jo toistakymmentä metriä ja portaalia uhkaavan varo kuusi saradonnaan ja tätä kaarteeseen ja RR Martinaan ja viimeisenä varo 7 ohi. Tossa 7 ohi ehkä kuusi saradon kolmen portaali kolmen kärki toista rataan avaavan varo 4 RR Martinaan ja yksi Pintarossa. Pire 2 Turmelia lähtiessä peräti 80 metriä pakkia on nelikolla 3 Joonan tähti 4 poika Hermo 5 Diktaattori 6 Vetur ja takaa ajajien laumaa lähtee johtamaan numero 6 Vetur kun kärjestä ottaa laukan 1 Nätti Pire. Näin piikkipaikka putoaa numero 2 Turmeli haltuun. Turmeli ja Pertti Taskinen ehättävät ensimmäisenä takasuoralle. Ravirytmissä kiinni oleva 1 Nätti Pire tulee sen peesissä. Sitten tulee välimatka Vetur, joka vetää perässään numero 6 Vetur 5 Diktaattori. Tätä varjostaa 4 poika Hermo ja 6. 3 Joannan tähti. Jälkimmäinen nelikko tavoittaa kärki kaksikkoa ja suuntana on viimeinen takasuoraa. Jääravien viimeinen lähtö esittäytyy 7. Numero 2 Hip Hop El Bimbo kamppailussa keulapaikasta, mutta kaarteen alkaessa numero 2 Hip Hop El Bimbo Mikko Rissanen vetojuhdaksi numero 1 Saturdaystaan tulee sen takana. 3.6 X Hunter ja toista rataa 3.3 Way High Fire ja sitten tulee välimatkaa hyvättyy numero 2 Hip Hop El Bimbo. Ja joukon päättää numero 5 Pinte Blue Ace.